käynyt nähdä, mitä suhtikseen käy. Se on keltaisella värillä. Sellainen nouseva. Ja nyt tosiaan odotellaan vain sitä. Tullaan maalisuoralle keltaisella värillä, tullaan nyt vahvasti. Se menee nyt. Se on mennyt jo aikoja sitten. 10 sekuntia. Hallitseva panokonilla on tämä lähdön ykkönen. 1.37. Ja näin lähtee perotella liikkeelle ja katsokaa tuolta kirjallista. 7 tullaan tämän jälkeen vielä kuninkuusta taivalusta loskasta tuo loppusuora kuitenkin on. Lähelle tulee, todella lähelle, erittäin lähelle. Ei aivan